moi vaan kaikille. Tänään me kuvataan tai pelataan Dragon Escapea Mineplexissä. Joo. Ja niin. Joo, se arvonta siellä, niin teidän pitää niin laittaa sinne kommentteihin, että osallistun sitten sähköposti. Ja sitten mä arvon sieltä jonkun vaan. Ja se saa skinin. Joo. Ja siitäpä onkin video siitä skinistä netissä. Tai YouTubessa. Että ei huolta. Että tiedätte sitten minkälainen skini se on. Ja mä lähetän sen sähköpostiin, että joo. Ei. Se tulee sähköpostiin. Ja Skype-nimi on Sampets PvP. Että voitte tulla videoon mukaan. Tai videoihin mukaan. Joo. Sitten tulee Frostran. Jumper-kitillä vetään. Ja niin. Viime kerralla kun tehtiin skini-arvonta, niin siihen ei osallistunut kuin yksi ihminen, niin jospa nyt tulisi enemmän ihmisiä osallistumaan tuohon hienoon skiniin. Se ei oikein viime kerralla toiminut. Se skini-homma. Ja tuolta tulee ja meillä on ihan reunassa. Tää on ärsyttävä juttu. Onneksi me päästään kärkeen noin helposti. Parilla hypyllä päästään jo kärkeen. Joo. Nyt toivotaan, että pääsis tonne. Ei. Ei tonne alas. En tarkoittanut, että pääsis tonne alas, vaan. Timesfly on aika OP. Takia direkt. Joo. Ja ei mulla sen kummempaa juttuja ole tässä. Ja viikolla ei ole oikein aikaa tehdä mitään videoita. Ehkä tulee GoProlla videoita, mutta se jää nähtäväksi. Otetaan tosta joku räjäytys. Ei se tee sitä räjäytystä. Hei. Ei.
Mulla tässä mapissa on silleen, että mulla joskus lähtee hyvin ja joskus ei. Toivotaan, että nyt lähtee hyvin. Mä oon voittanut tän yhden kerran. Joo. Te ette uskokaan, miten huono mä oon tässä mapissa. Hui, sori muuten jo lähellä. Hei. Hui. Ei. Times voitti. Noin. Mitäköhän tossa juuri tapahtui? Vielä Skylands, jes. Nyt vielä pelaaja. No niin. Skylands. Mä sain 243 coinsia. Pitäisi avata kohta niitä arkkuja, mutta ei. En mä jaksa käyttää vielä coinsia. Mä kerään 5 tonnia. Tai 10 tonnia. Että mä saan auki sellaisen. Tai 10 tonnia, että mä saan auki sen hyvän laatikon. Mä oon hyvä Skylands mapissa. Tästä parkouria. Sitten tossa olisi muka tosta. Ei. Mä olisin tippunut. Ei oo vielä keksinyt sellaista, että täällä pitäisi parkourata silleen 1 blokki aina väliä siinä parkouraamisessa, koska se on mun mielestä ärsyttävää. Näin sitä päästään joholle. Tai ei näin. Se dragoni on vasta menossa tuolla. Ei kannattais mennä tuolta, koska sieltä ei pääse. Tai pääsee sieltä, mutta hyvin huonosti. Ne, jotka pääsee, niin on onnekkaita. Nytkö vasta tuo pyramidi tuhoutuu? Hei. Nyt se tulee tänne se dragoni. Mitä tuo ei toiminut? Niinpä tietenkin. Aina. Kuulittakaa sen napsautuksen. Aina kun mä pääsen hyvin, niin sitten se ei toimi.
Se on ärsyttävää, kun mä pääsen hyvin, niin aina se on silleen, en mä halua toimia nyt. Joo, mutta se oli tällainen Dragon Escape tällä kertaa. Me nähdään taas seuraavissa videoissa, että tässä olisi moikka moi!